peliin. Kyllä Bolsonovilla kaista kiinni sisältä, on kaista kiinni sisältä. Latinki tuossa. Ja Mäki pitää kaistan kiinni. Ja nyt kiihytys. Ja nyt on irrotettu. Hyvin lähtee. Nyt on tiukka kiri. Todella tiukka kiri. Mäki vastaan Bolsonov. Aivan rintarinnan ovat tällä hetkellä. Ja Mäki törmää siinä Bolsonovin. Bolsonov raivoaa. Mäki ylittää maaliviivan. Ja sitten Bolsonov. Tuleeko estämisesti? Se siinä taklaa. Oi. Ei tuommoista missään nimessä. Päälle. Taklasi täydellisesti. Tuo hylkäyksen paikka. Täysi mälli siihen. Joni Mäki. Ja Bolsonov tuo on niin epäasiallista käytöstä, mitä ei missään nimessä. Ai, tuo on hylkäyksen paikka Venäjän joukkueelle nyt. Fyysisesti käyhän käsiksi. Tämä meni kyllä rumaksi tämä peli. Sitten Venäjän kakkonen. Jatkaa. Mä ymmärrän sen, että mekin hävittää välillä pelejä ja me voitetaan välillä pelejä, mutta jonkinnäköinen niin kuin vastustajan kunnioittaminen. Mun mielestä liigassa on säännöt, että päävalmentajat tulee. Anssi tai sua kohtaa millään lailla, vaan se, että valmentaja toisen kerran peräkkäin jättää tulematta lehdistötilaisuuteen. Niin en mä tiedä, mikä helvetin oikeus hänellä on siihen. Ei se niin hyvin hänelläkään mennyt. No se ei ole mun. Se ei ole sun, niin mua niin kuin hävettää sun puolesta. Keskitytään tohon peliin. Ei me nyt keskitytä. Tää on toinen kerta. Että seuraavan kerran selvä, jätetään tulematta. Me hävitään peli, niin mä kävelen. Ja mä oon mies. Ja mä vastaan siitä joukkueesta. Mut Pekka Virta on varmaan niin helvetin hyvä ja kova jätkä, että sen ei tarvitse tulla. Tuo on mun mielestä minkäännäköistä kunnioitusta tätä touhua kohtaan. Ja tää Anssi, jos sua kohtaa millään vaan. Kiitos. Tossa just otteluvalvoille sanoin samaan, että mä en ota Herran Jumalan noita jäähyjä. Voi ymmärtää. 7000 ihmistä nauraa kippurassa tuolla, kun katsoo videotaululta. Herrat viheltelee. Suomessa pelataan tällä hetkellä kahta jääkiekkoottelua. Niin miksei siellä ole kahta paria parhaita tuomareita? Niin on tämä niin kuin ihan ihmeellistä. Onko tämä joku koulutuspaikka, kun pelataan välieriä? Pannaan joku ensikertalainen eka vuotta viheltävä räkänokka, joka on ollut pihalla kuin kuoriämpäri koko vuoden. Ja nyt hän on täällä. No hän on vaan niin nuori, on perustelu. Hän on nuori. Päiväkois on nuoria. Menkö sinne sitten viheltelemään? Nämä on miesten pelejä. Nyt palataan pääsystä SM-liigan finaaliin. Parhaat miehet kehii. Se on pyyntö. Kiitos. Ai vittu, nyt pidän. No niin. Ootko kunnossa? Oon. Samoin. Kevät. Mä jarrutin vielä, niin se lähti liukua siitä. Jääkiekkovalmentajat ovat usein eri mieltä erotuomareiden päätöksistä. Suomessa kuitenkin harvemmin näkee seuraavaa. Louisiana Ice Gatorsin päävalmentajan Brent Sabergian käämit paloivat totaalisesti ja sitten lähti. Sabergia muistetaan pelaajana Kalpasta kaudelta 86-87. Näkemiin. Sportvalmentaja Juhani Tamminen puolestaan uhkui tuttuun tapansa itseluottamusta, eikä missään tapauksessa usko, että vaasalaisten niskat taittuivat tähän tappioon. Tänään tuossa reilu 2 tuntia ennen pelialkua tuli nyt sitten ihan virallinen tieto siitä, että 1,6 miljoonaa euroa on tuo liigaosakkeen hinta. Miten nyt kommentoit tuota asiaa, kun se on virallisesti? Mä oon sanonut, että jos ei täällä muita löydy, niin Tamminen lyö sen rahan pöytä. Mari ja Juhani Tamminen myy pari kämppää Suomen Turusta ja me lyödään se rahapöytä, jolle täältä jumalauta muita. Jos tämä on niinku se kynnyskysymys, joka on teidän päässä, niin mä totean teille, että tämän ylivoimaisesti vaikea on tämä urheilullinen nousu. Tämä kaikki, täällä on Lilbakkaa ja täällä on Rabbe Grönblomia jätkiä täällä näin meidän takana. Se on piece of cake. Et lopettakaa nyt tämä mutina ja ellei löydy, niin Mari ja Juhani Tamminen lyö sen rahapöytään. Ja sen jälkeen voidaan kaikki MTV3 miehet ja kaikki muutkin niin kuin lopettaa ne löpinät siitä, että onko mahdollista ostaa se osake. Jumalauta, se on pankkipaperi. Menet sinne 3%, saat jolle firma kassa kestää 45 000 korkokustannus, sit kannattaa lopettaa kaikki. Vielä kerran heille muita löydy, Maria Juhani Tamminen oli rahapöytä. Tästä pelistä. Loppumyyty halli, huikeat odotukset. Vaikka nyt sanoit tuossa, että hirveällä latingilla lähdette isomäkeen, niin kuitenkin
Uskotko ihan varmasti, että tuolta löytyy jokaista jätkästä nyt se henkinen? Mä vielä kerran, mua erottaa näistä suomalaisista jääkiekkoihmisistä yksi asia, mä uskon. Valtaosa, niin kuin tämä järjestelmä on tässä nyt osoittanut niitä, johtava ajatus on pelko. Juha Junno, Juhani Tamminen, Juha Saari, siinä on semmoisia kavereita, joiden toimintaa ohjaa usko. Mä vielä kerran sanon sulle, että tuu paikalle, sä näet Isomäes, niin saatanan latautuneen sportin. Kiekko pomppii meidän puolelle, Game 7, that's it. Jälleen keskialalta kääntämään painetta, Sport päätyy ja taklaus loppuu ja se on kova, se on puhdas Generosilta ilmat pihalle. Tyrväinen pistää todella komean taklauksen, nyt sitten kyllä Tyrväistä yritetään kuumentaa. Sport pelaaja, nyt tulee pakko tulla jäähy. Käsittämätön ratkaisu nyt, Generos käy kuumana ja haluaisi tiputtaa hanskat. Generos käy todella tulisena keskialueella ja täytyy kyllä sanoa, että nyt olisi pitänyt rangaistus tulla. Sport tulee kuitenkin, Kangasniemi yrittää syöttää, olisi voinut laukoakin. Tyrväistä lyötiin keskialueella täysin surutta poikittaisella selkään. Siitä ei tuomaristo jäähyä antanut ja nyt Sport pistää kiekon pitkänä päätyyn. 3:02 toista erää jäljellä. Matt Generos olisi halunnut lähteä tappeluun Antti Tyrväisen kanssa, näin ei kuitenkaan tapahdu. Ensiksi Tyrväiseltä kova taklaus siellä maalin takana, se tulee tässä. Toki vähän selkään siinä Generos kääntää kroppansa. Sitten alkoi tapahtumaan. Tyrväinen saa iskuja vähän puolin ja toisin. Ja sitten nähdään tuolla tuo isku keskialueella. Tämän jälkeen Generos tuli vielä haastamaan. Tunnetta piisaa, jäähyjä ei kuitenkaan jaeta ja nyt sitten nyt Tyrväisellä ja sportpelaajilla nyt alkaa tapahtua siellä vaihtoehtojen edustalla. Oho, mikä mylly! Tuomaristo joutuu menemään sinne väliin. Penttikäinen, ai, mitä draamaa! Penttikäinen ja nyt on Generos todella kuumana. Uskalletaanko päästää Generosia kaukaloon seuraissa vaihdossa? Lähtee ja nyt on Generos kuumana, katsokaa! Nyt taitaa lähteä Generos sitten suihkuun, enpä tiedä. Generosin edelleen jatkuu yhdysvaltalaispuolustaja meininki. Hän menee nyt Salmelalle kertomaan oman mielipiteensä asiasta. Tuomaristo joutuu nyt sitomaan Generosin täydellisesti. Käsiraudathan tässä kohta tarvitaan Generosille. Hän lähtee suihkuun ja Korpisalo, ai. Generos on nyt kyllä kuumana kuin hellan koukku. Nyt pitää saada Generos suihkun puolelle. Valtonen ottaa tilanteen aika tyynesti ja nyt sitten kapteenisto Riska Sandell neuvon pitoon tästä. Tässä tämä tilanne. Tuomaristo on kyllä tänään joutunut pelaajia rauhoittelemaan ja sinne sitten vaihtoehtioiden väliin. Ensimmäinen tällä kaudella ainakin omiin silmiin. Näin kuumana en ole sitten yhtään pelaajaa nähnyt.